Eli mä tiedän, että te luette aika paljon kirjoja, niin mikä sai teidät lukemaan tämän Varjojen kaupungin? No, Sen nimi kuulosti ihan niinku houkuttavalta ja sitten siinä oli joku semmonen niinku jonkun toisen kirjan välistä semmonen mainos siitä. Ja sitten siinä oli niinku kuvaus siitä, sit se kuulosti kiinnostavalta. Okei. Ja mikä oli niinku parasta tässä kirjassa? no, se oli tosi hyvin kirjoitettu ja siinä oli kaikki jännittäviä juttuja. Se herätti paljon niinku ajatuksia. Ja sitten siinä niinku koko ajan tapahtui, ettei ollut oikeastaan niinku yhtään tylsää kohtaa. Mm. Millaisia ajatuksia tämä sitten herätti ja millaisia tunteita jäi niinku? No, se oli tosi jännittävää ja sitten välillä se oli ihan hauska, välillä surullinen ja välillä vähän pelottava. Okei, eli millainen sitten se leffa oli vähän tähän verrattuna? Se leffa oli aika erilainen, mitä itse osasi kuvitella, mutta se oli muutenkin niinku tosi hyvä ja niinku hyvin toteutettu. No, kenelle te sitten niinku suosittelisitte tätä kirjaa tai millaisille ihmisille? Niinku? No, sellaisille, jotka tykkää sellaisista jännityksistä ja jotka pitää tällaisista fantasiakirjoista ja ihan kaikille, jotka Jotka tykkää lukemisesta. niin kaikille jotka tykkää lukea.